ollaan Karhulan torilla ja mennään naisten testausta, eli 10. luku. Tätäkään ei kerrota, mutta naiset testaa miehiä. Ja se on pitkä tarina, voisi aloittaa evoluutiosta ja voisi puhua miesten ja naisten markkina-arvoista, rumien ja kauniiden ihmisten markkina-arvosta, pinnallisesta maailmasta, miten tämä kvartaalitalous on tullut myös ihmissuhteisiin. Mutta vedetään nyt ihan Sarkan ja Komin perussetti, että naiset etsivät unelmien prinssiä ja he testaavat miehiä. Ja ylipäätään kyse on siitä, että naisten on helpompi saada seksipartneri kuin miesten. Että jos ajattelee ravintolaa ja mies menee kysyy 10 naisen lähtkö mukaan, niin yleensä 90 sanoo, että en lähde. Ja yksi lähtee, kun naisilla se on päinvastoin, että yksi mies sanoo, että ei lähde, ja 9 sanoo, että lähdetään. Eli kysynnän ja tarjonnan laista, ja ne, joilta kysytään enemmän, niin ne määrää hintaa. Ja tähän syynä on lähinnä media, ja ylipäätään niin miesten ja naisten suhde niin on mediassa ja yleisellä tasolla, niin se ei vastaa todellisuutta. Sinkkuelämätapaiset sarjat on vääristänyt koko systeemin ihan. Ja ylipäätään aina lähdetään siitä, että kun mies ja nainen keskustelee, niin mies haluaa seksiä, mikä ei pidä paikkaansa. Tänne joissain tapauksessa pitää. Kyllähän miehetkin on sikoja, miehet käyttää hyväkseen naisia, ei siitä mihinkään päästä. Mutta on muitakin miehiä, valitettavasti sellaiset hyvät ja ujot miehet, niin ne ei vieläkään pääse tarpeeksi hyvin julkisesti. Ja nyt herätetään jonkin verran hämmennystä täällä, mutta eipä se mitään. Ja on ihan oikein, että naiset testaakin miehiä. Että totta kai, jos aletaan puhua parisuhteessa ja ihmissuhteessa ja pitkäkestoisesta, niin on syytä selvittää, millainen se vastapuoli on. Ja alfoja kunnioitetaan. Naiset ei halua nössöä miehiä, vaikka ne sanois muuta, että mukava ja kiva ja tällainen, niin katsokaa vaan esimerkiksi missi, niin ne mukavat ja kivat pojat lähtee ensimmäiseksi helvettiin ja seuraavaksi tulee jääkiekossa nämä, onko nyt pakit? Siis miehet ei saa pakkia, vaan mä en tunne lätkää. Mutta yleensä missi vaihtaa nämä mukavat ja kivat pojat, niin jääkiekko pelaa. Tämä on fakta. Naisten testaukset ei ole, yleensä ne ei ole tahallisia, vaan ne on alitajuisia. Ja kauniit naiset on tottunut siihen, että niitä lähestytään useasti. Eli yhtä kaunista naista voi lähestyä illan aikana ravintolassa 2-30 miestä. Joten on ihan selkeää, että tiettyä karsintaa pitää. Ei siinä ole mitään vikaa. Ja se jätetään kertomatta, että kun naiset tekee sen testin, niin on erittäin tärkeä se miehen reaktio siihen testiin. Miehen käyttäytyminen naisen testauksen aiheuttaa naiselle tunnereaktion, jonka kautta nainen tekee päätöksen siitä, onko mies viehättävä vai ei. Ei pidä nöyristellä, ei pidä näyttää olevansa heikko, pitää antaa koko ajan vahvuutta esiin ja itsevarmuutta. Tämä on taas tämänkaan monen naisen kanssa kääntänyt vättä, mutta tämä on totta. Naiset ajattelee tunneperäisesti, miehet ajattelee jälkiperäisesti. Se ei tarkoita, että naiset olisivat tyhjempiä tai miehet tunnevammaisia. Mies ajattelee aina suoriteperusteisesti, jopa ihmissuhden asioissa. Eli asioista pitää saada jotain ja niiden pitää viedä johonkin suuntaan. Ja kun teet jonkun teon, niin siinä pitää seurata seuraava reaktio. Miehet ajattelee näin, että jokaisesta teosta pitää seurata jotain. Kun naiset ajattelee tunneperäisesti, ne ajattelee, että voiko tuohon jätkään luottaa, onko sun hyvä olla, onko sun huono olla. Maailmanlaiset on just nimenomaan päin helvettiä, että ihmiset ajattelee järjellä eikä tunteella. Jos naisen testejä ei läpäise, niin naisen kiinnostus mieheen laskee. Ja se ei tarkoita, että nainen on silkeä tai töykeä, kun mennään OVY-vyöhykkeelle, mikä tulee sanossa ollaan vain ystäviä, joka tarkoittaa, että nainen ei kiinnostu eikä kiihostu miehestä. Se on kohtelias ja me voi olla vain ystäviä, mutta mitään romantiikkaa ei ole tiedossa. Millaisia ne testit sitten on? Otetaan tämmöinen muutama esimerkillinen testi.
sä sovit reffit ja nainen ilmoittaa yllättäen tapaamisen, että on pakko perua tapaaminen hyvin lyhyellä ajalla ja selitykset on aika kummallisia. Ja tällöin voit ilmaista suuttumuksesi asiallisesti siitä, miksei sinua ilmoitettu hyvissä ajoin mahdollisista peruuntumisista, jos hyvää syytä ei ole. Ja jos tapahtuma on itsellesi merkityksellinen, kuten joku keikka, niin lähdet sinne joka tapauksessa, tulee se nainen sinne tai ei. Ylipäätään on hyvä, että miehellä on elämä ja siihen elämään voi joku nainen tulla, mutta siinä pitää olla uraa, kavereita, harrastuksia, unelmia ja tavoitteita. Ja vaikkei nainen tulisikaan, niin elämä jatkuu siitä huolimatta. Jos nainen tulee, niin elämä on täydempää ja on mukavampi jakaa asioita toisenkaan. Mutta että perus on se, että oma elämä kuntoo ensikseen ja sitten kun oma elämä on kondiksessa, sitten katsotaan, että voiko siihen joku nainen tulla. Tai kuka tahansa. Nainen voi haastaa miehen verbaalisesti jopa miehen kavereiden edessä. Tätäkin tapahtuu. Että kaveripiiri ja sit äijä on siinä, nainen tulee ja arvostelee kaverin uraa, vaatteita, käyttäytymistä. Nainen voi jopa läppästä sanoa, että tää sä oot tyhmä. Tääkin on vaiettu tapu, mikä on taas nousupintaa naisten väkivaltaisuus miehiä kohtaan. 60 vai 70 miestä hakee vuodessa apua turvapaikasta naisen väkivallan takia. Totta kai miehet hallitsee negatiivisesti tätäkin kenttää, mutta kertoo vaan kuinka pinnallisessa ajassa me ollaan, että asiat mustavalkastetaan ja unohdetaan kaikki harmaa, mikä liittyy siihen. Ja elämä nimenomaan koostuu siitä, että asiat ei ole välttämättä mustavalkoisia. Naisten testaustaipi alkaa selittelee eikä puolustelee. Oma elämä ei yleensä pidä puolustella omalla elämällä, niin omaa olemassaoloa ei tarvitse pyydellä anteeksi. Nainen voi vaatia tai pyytää sinua tekemään jonkun palveluksen tai ostamaan jotain tai vihjalla hyvinkin suoraan haluansa jotain lahjoja. Jos näin ei ole, suhde voi hyytyä tai nainen voi jopa yrittää kiristää seksillä. Jos en saa sitä tai sitä, en tee tätä tai tätä, joten kannattaa sitten alkaa harkita, että kannattaako kyseisen naisen kanssa aikaa ylipäätään niin kuin kuluttaa. Pidä huoletta, että on mikään toisten ihmisten asioita hoiteleva juoksupoika. Älä allistu kaikkiin tolkuttomiin pyyntöihin, mitä ihmiset ylipäätään sinulta pyytää. Koska jos sä annat joka asialla aina periksi, niin sinua käytetään vain ihan törkeästi hyväksi. Kannattaa myös tämmöinen perusasia muistaa, että haluamme aina niitä asioita, joita emme voi saada, joten ei kannata tehdä naiselle ihan liian helpoksi saada niitä asioita, joita nainen sinulta vaatii. Kun et toimikaan naisen täysin mielten mukaan, hän voi testata sinua hermostumalla käytöksestä ja ylidramatisoimalla tilannetta, eli hän lähtee leikkimään raamakuningatar. Aika peruskauraa. Et saa hermostua ja oot asiallinen. Nainen voi myös muutaman tapaamisen refien jälkeen alkaa pyytää palveluksia. Se voi olla, että nainen voi pyytää sinua auttaa muutossa tai vanhempien muutossa. Ja autat, jos haluat auttaa ja pystyt auttamaan. Ja toimit tilanteen mukaan. Ja jos sulla on joku oma meno sun muu, niin menet sinne. Yleensä testit tehdään verbaalisesti ja ennalta arvaamattomasti sekä epäsuorasti ja nopeasti, jotta ei mies ehtisi valedella tai huijata, ja että nainen näkisi niin sanotun aidon reaktion. Myös se, että nainen kritisoi miehen pukeutumista, työtä, asuntoa, kavereita ja niin edelleen, on testausta. Ja varsinkin kun nainen alkaa kertomaan, miten miehen pitäisi elää ja miten pukeutua, ollaan testausta jännittävässä maailmassa. Ja sitten nainen läpäisi testausta, näitä on käyty läpi, mutta parhaiten oppii toistamalla asioita käymään näitä läpi. Et saa suuttua naisen käytöksestä, koska se ottaa vallan pois sinulta ja antaa sen naiselle. Ylipäätään mitä tuollaisemmin pystyy aina asioihin suhtaantumaan, niin sitä parempi. Älä ala huutamaan tai osata milläkään muulla tavalla, että naisen käytös on saanut sinut pois tolaltasi, vaikka olisi saanutkin.
pokerikasvomaisuus edoksi tässäkin pelissä. Ylipäätään mitä vähemmän sun ruumiin kielestä eleistä voidaan lukea, mitä neuraalimmin pystyt käyttämään melkein missä tahansa tilanteessa, niin sitä parempi. Älä anna naiselle periksi, se vaan pahentaa tilannetta. Koska näin alistun naisen päätöksen alla ja teet itsestäsi nössön. Naiset eivät arvosta heikkoja miehiä, jotka ovat heti valmiita käyttämään takia, kun tulee ensimmäinen tiukka paikka. Ja missään nimessä ei kannata alkaa kysellä naiselta, miten pitäisi käyttää tuota, mitä pitäisi tehdä. Jos nainen alkaa riehoa tai jopa nollaa sinut kavereittesi edessä, niin sitä sinua ei tarvitse sietää, eikä sitä pidä missään vaiheessa pitää omana syynään, koska sitä se ei ole. Heti kun nainen näkee, että läpäisee testiä, niin todennäköisesti hän lähtee testaamaan sinua kahta kauheammin. Se on myös yleensä tässä ajassa, jos sä näytät heti heikkoutta tai kompastut, niin vastapuolella lähtee kahta kauheammin sun kimppuun. Jos sä pistät hanttiin, lyöt takaisin, haastat oikeuteen, osoitat, että on todella elkeä ihminen, olet valmis taistelemaan sun asioiden puolesta, niin se tyylikin vaihtuu. Vahvuutta, aggressiivisuutta, voimaa kunnioitetaan 2000-luvulla ja sellaiseksi kannattaa kasvaa. Niin kuin Jouko Juvonen, tämä promottori, on sanonut, että jos sulla on taseet kunnossa, sulla ei vittuilla. Niin vahvoille ihmisille ei yleensä vittuilla. Se kannattaa pitää muistaa. Näin testit sitten torjutaan vielä kerran. Testaukset pitää ensinnäkin nollata välittömästi, eli reagoit oikealla tavalla mahdollisimman nopeasti. Tärkeintä on säilyttää maltti ja mielenhallinta kaikissa tilanteissa ja vastata tyynesti ja rauhallisesti. Toiseksi on hyvin tärkeää keskittyä omaan peliin. Jos et muuttaisi näkemyksesi tai käyttäytymistä jonkun toisen takia, kuten kavereitesi, niin silloin ei pidä tehdä myöskään kenenkään naisenkaan kanssa. Sinulla on elämäsi arvosi ja siihen tulevat ne ihmiset, jotka hyväksyvät ne. Sinä et muuta arvojasi tai elämäsi kenenkään toisen ihmisen takia. Jos nainen haluaa tulla elämääsi, hän sopeutuu sinun elämääsi ja hyväksyy näkemyksesi, eikä yritä muuttaa sinua omien näkemyksesi näköiseksi. Ellei näin tapahdu, on peli niin sanotusti menetetty ja kannattaa laskea kyseinen nainen vapaille markkinoille ja jatkaa sen oikean naisen etsimistä. Aina ei voi voittaa ja näin on epäonnistunut, kun on tärkeä oppitunti. Kun ollaan tekemisissä ihmisten kanssa ja kyseessä ovat sosiaaliset tilanteet, joihin ei loppupeleissä ole mitään varmaan toimivaa kaavaa. Sillä mitään voittajia ei häviä edes ole, on vain ihmisiä, jotka yrittävät pärjätä tässä kovassa maailmassa mahdollisimman hyvin ja löytää itselleen sopivamman kumppanin joku pidemmäksi tai lyhyemmäksi. Se oli näistä naisten testeistä.